Nyt tosiaan mennään pysäkkiin. Ollaan tällä kertaa tosiaan perjantaina liikenteessä, vaikka yleensä tosiaan käy torstaihin. Ja täällä alkoi just nyt siis sataakin. Voitais tosiaan niinku mennä tohon penkille, koska tässä on vielä sellainen, tässä on vielä sellainen 8 minuuttia aikaa ennen kuin bussi tulee. Kyllä kasvokkimiehillä on jonkun verran kukkii ja näin. Tästä nyt tosiaan mennään tänne. Moro! Tässä näin mennään pysäkin. Sitten mennään sinne ostoksille, ostaa vähän mikistä ja sitten. Tänne näin sitten ostoksille. Alkoholittomia siis lain mukaan, mutta todellisuudessa näin sillä ei olekaan ihan alkoholittomia. Pian perisee ja näin.